Tuu mun mukaan seuraamaan kiireistä messuviikkoa. Meillä oli huhtikuussa poikkeuksellisesti 3 messut samalla viikolla ja mä olin järkkäämässä niistä 2. Tiistaina aloitettiin matkamalla Helsingin messukeskukseen, jossa järjestettiin ekaa kertaa sähkömessut. Tässä näkyy meidän osastoa, kun se oli vielä tyhjillään. Me oltiin ihan esiintymislavan ja kahvilan vieressä, eli tosi kivalla paikalla. Aloitettiin purkamalla kuormaa ja siihen tarvittiin trukkiavuksi. Ensimmäiseksi aseteltiin tämä osastolle tuleva suurin kone, eli Pramakin akkuvarasto. Sitten jatkettiinkin muiden koneiden purkamista ja laittamista osastolle. Tässä ollaan saatu jo vähän paikalle, eli Pramakin aggregaatit, SPT ja Grindex uppopumput, Geotrencher maasahat ja Husqvarnan asfalttisaha. Generakin valomasto jouduttiin säätää vähän enemmän, koska se on niin tehokas, että se melkein sokas meidät kaikki. Tämmöiseen kuntoon me osasto nyt saatiin, eli koneet on pääasiassa paikoillaan, mutta suojamuovit vielä jätettiin. Seuraavana päivänä siellä näytti sitten enemmän tältä, eli oli vähän logoa saatu paremmin näkyviin ja lavahuppuja lisätty, niin oli sitten siistimpää. Sitten hypätäänkin jo seuraavaa päivää, eli tällä kertaa mua tultiin ihan kotiovelta hakemaan, sillä me otettiin suunnaksi Tampere, jossa meidän toimipiste oli osa Mansenmörinöitä. Meillä on Vantaan ja Turun lisäksi toimipiste myös Tampereen lähettyvillä Pirkkalassa, ja tästä me päästäänkin sisälle myymälään näin. Pieni tsekkaus myymälän sisältä. Täällä on justiinsa tehty vähän remonttia, eli lattia ja seinä on vähän uusittu, niin osa taulusta on vielä laittamatta, mutta hyvältä täällä näyttää. Sitten käydään varaston puolella vähän katsomassa, niin täällä on Husqvarnan maantiivistä laitettu jo valmiiksi esille. Nämä tulee messuilla tuohon meidän myymälän pihalle näytille. Mutta enemmänkin koneita tarvittiin, joten Henkan kanssa otettiin niitä lisää esille. Messujen yhteydessä me järjestettiin myös kutsuvierastilaisuus meidän asiakkaille. Tilaisuus pidettiin meidän varastohallissa ja sen takia meillä oli täällä nämä aidat pystytetty. Nuo koneet oli messuja varten tuohon aseteltu säilöön ja siirrettiin toki pois tieltä, että lopulta hallissa näytti sitten enemmän tältä. Eikö se ole ihan söpö kattaus? Sitten onkin jo torstai ja taas me tultiin ihan kotolta asti hakemaan. Ja taas nokka kohti Tamperetta. Aloitettiin päiväkäymällä ensiksi kaupassa hakemassa tarjottavia messukävijöitä varten. Tässä näkyy vähän mitä kaikkia juomia haettiin. Vähän kahvitarvikkeita ja kaikenlaista grillausta varten. Meille tuli partiolaiset grillaa makkaraa. Juomien asettelua kylmää ja koneita täytyy toki putsella myös, että olivat edustuskunnossa sitten messupäivänä. Varastoon oli ilmestynyt lisää koneita, jotka oli valmiiksi aseteltu lavoille. Nämä kaikki siis meni messupäivänä ulos pihalle. Siellä niitä oli helpoita esitellä asiakkaille, kun tilaa on enemmän. Tässä kasattiin ja ihmeteltiin Elevallin kerrosnostureita. Sitten olikin tämä päivä pulkassa ja hotellin kävi mun tie, että päästiin heti aamuvarhaan jatkamaan messujen järkkäilyä. Pientä iltapalaa ja sitten nukkumaan. Perjantai oli eka messupäivä ja suunnattiin saman tien toimipisteelle. Siellä se on. Äkkiä sisälle ja heti keittämään kahvia messukävijöille. Ja vielä piti tehdä viime hetken tarjouslappujakin. Esittelykoneetkin oli saatu pihalle näytille. Takana näkyi Pramakin aggregaatteja ja siinä edessä oli pitkä rivi Husqvarnan maantiivistäjiä. Ja vähän Grindexiä ja SPT:n uppopumppuvalikoimaa. Geotrencher maasahoja ja Beton Trovelin sekä Weidmannin betonihiirtimetkin oli esillä. Sitten täällä oli tämmönen. Tää ei kyllä kuulu meidän valikoimaan, mutta oli jostain kuitenkin pihaan ilmestynyt. Siinä iloisin mielin tehdä vähän töitä. Ja sielläkin 2 iloista työntekijää. Husqvarnakin tuli paikan päälle edustamaan. Hauhon partiolaiset oli huolehtimassa makkaran paistosta. Mäkin sain mun oman. Oli ihan hyvin paistettu makkara. Siinä ollaan Husqvarnan pisteellä valmiina auttamaan asiakkaita vastaan. Ja sieltä ne aamun ensimmäiset taisi jo tullakin. Meille sattui kyllä todella kivat ja aurinkoiset kelit, ja väkeäkin saapui paikalle meitä moikkaamaan. Siinä on selvästi kiinnostavat keskustelut käynnissä. Ja siinä myös. Jostain löytyy tikkataulu, niin välissä ehti muutaman tikankin heittää. Askon kanssa saatiin parit esittelyvideotkin kuvattua. Ensiksi uppopumpusta ja sitten vielä maasahasta. Vielä vähän sneak peekkiä lauantai-hulinasta. Kelit kyllä tänä vuonna meitä suosi ja kävijöitäkin riitti oikein kivasti. Mun ei tällä kertaa tarvinnut jäädä auttamaan purkamisessa ja siivoamisessa, joten lopulta suunta kohti Vantaata ja takaisin perinteisiin toimistohommiin.